taas kun istuu vessassa, niin on se, että voin myöskin katsoa omaa yhtiökumppaniaan tuolla, tai niitä molempia, kun ne alkaa sengeteillä, voi katsoa mua, että ei tarvii silleen kommunikaatio niin kuin katketa, vaikka toinen menee vessaan. Meidän vieras saapuu tänne. Moi! Mikä marsu tää on? Moi! Siellä on oikein eläin, ihminen täällä meillä. Oletko sä marsu? Jääks toi marsu tänne? Älä tukkaa mieli koiraa, ainoa. Moi! Ainoa tota mun ylpeinen lähinnä, mun lapsi. Lili, sun tukka pitää vielä laittaa. Otatko kahvi? Todellakin. Mikä no, tää? Onks tää nyt? Onks tää päällä? Oh. Hessu, käytkö sä moikkaa kameraa? Mikä sanoo, että on mulla hyvä kamera, niin se on se, mikä me ostettiin hänen kanssaan. No niin, mutta tommosena on teille kaikki meitä sit tonne vaan. Siis mä oon tossa sohvalla. Vai miten me tossa uudella? Ei meillä sohvalla, kun on valo. No, voidaan ottaa tuolta huoneesta. Mennään ulos. Mitä me siellä tehdään? No kun siellä on hyvä luonnon. Mutta mihin sä meitä asettelit? Häh? Ei, ei tarvii olla tossa vain, etteikö se niinku... Miten oli vanha setti, kun teillä saat? Mihin sä laitan nämä kuvat? Mä en tiedä mihin, mut siis laittaa ne johonkin. Mami, kerro. Meinaatko vielä roskat? Kyllä mä meinasin. Kerään pisteet. Joo. Tarkoituksellakaan ne vielä. Se oli sun tarkoitus tällä kertaa? Kyllä. Oho. Joo. Mikä sun tarkoitus on yleensä silloin, kun sä jätät sen vaan tohon ulkopuolelle? Tiedätkö sä, kun semmonen juttu on, että kun... Silloin kun se seuraava, joka lähtee, niin se vie se. Mutta kun meillä on semmonen... Mun tää tarkoitus oli se, että seuraava, joka tulee tähän, niin painaa tämän alas. Ai jaa. Kuinka paljon meidän sit painella sitä alas? Niin, että tulee lattiasta läpi. Seuraava. Mä haluan muuttaa teidän asemaa, kun tää nyt riitelyä. Me tarvittais kuva. Tajuuko, jos toi roskis on tossa oven edessä, niin kaikki astuu sen yli. Kaikki. Ne jättää sen aina mulle. Vittu aina. Se kerran käskit maahtaa sen. Nyt mä. Joo. Mut se on kyllä, Alona ei oo ikinä jättänyt sitä tohon. Okei. Okay. Ei varmasti omien sanojensa mukaan. It's me. Pitäskö meidän ottaa semmonen myös semmonen haaste? Älä nyt. Tuliks se janttari jo? Oikeesti. Ei auta. Aika. Mä haluan testata tommosen kuva. It's me. Tää on niinku... No niin, tästä sais hyvä kuva. Hei. Me vaihtaa kengät. Saappaat. Mene. Mistä sä haluat, että me ollaan? Kato miltä näyttää tää vesta. Heti molemmat käyntä selkä. Kyllä on hieno, eeppis. Otapa Luna vähän muotia enemmän. Noin. Ettei ole niin. No tulee oikein huolella ne. Jos tuota sataa hyvin. Vielä tästä oikein, mikä menee oikein noista kaikista ryöleistä. Jes, me ollaan just meidän mennä. Just hyvää sä aikaan tulit. Iskä tekee ruokaa. Ruokakin 15 pinnasta. Toi tonne. Lapset on tyytyväisiä. Helppoa. Simppeliä. Ja suolaa päälle. Alina ja Liana, tulkaa tänne. Mikä? Te voitte istua sen päällä. Minä istua sen päällä. Päällä. Istu mun päällä. Mun päällä. Sen päällä. Noin. Ei tehdä sinusta iloa. Nyt te lopeta. Istu sinne päälle. Ja sit koirat tulee sinne. Siis. Daniel, istu sinne.
tää nyt otettu tästä. Ei, istu sillä lailla niinku mitä sä istut. Mitä mun, miten mun tässä olemaan? No vaan no vähän tänne päin. No, ulos perhe. Eikö tänne päin? Nojaa tähän kynnen päälle. Nojaa mun jalkojen päälle. Älä makaa vaan niinku kynnen. Oi herranen aika. Eikö äiti halua nyt sen täydellisen? Olkaa nyt kunnolla. Nyt ei aina lopeta. Sä oot arestissa viikon, jos et sä nyt oo kunnolla. Arttu. Aukotteliks tää? Kädessä. Otappa tässä nyt kuvasit. Otetaan aloilla 450 ilmettä. Sulla on tasakaan. Helkutti Liana, sukat haisee! Mä en kävele ulkona, koska toi lähti karkuun. Toi on vähän leuvun. Niin ja toi sun kaksoslelko näkyy. Kenen kaksoslelko? Äiti. Päästä irti! Ota tostakin kuvan. Yes! Please, kaatekin. Mun vapaus. No niin, riittäisikö jo? Mun vapaus oli tuossa. No niin, alas sieltä. Really? Is it me you're looking for? Voi tästä tuu. No niin, kaikki hymyilee. Viime lauantaina oli kaveripäivä. Tänään on vanhempien päivä. Eli minä menen Lianan kanssa luistelemaan. We'll see, miten siinä menee. Thank you. Kenet? Kuka on hän? Kenet minä kirjoitan? No kato nyt mikä on! Se on huppu! Hitto viekö, pitäisikö mun niinku kastua täällä? Se kettuilee mutta. Mutta mitä? Ei mitään. Nyt on tuli Tampereelle, nyt me lähden pitää posetunteja Team Sport Life tiimiläisille. Tän jälkeen mä lähden sitten mun veljen luo ja mun lapset onkin siellä jo. Mä vein ne tonne Janikalle. Siellä nähdään sit seuraavan kerran. Mä en mun veljen luo vaan nähnyt. Kertaakaan vielä. Se on syntynyt 3 viikkoa sitten vauva. Nyt mä näen sen ekaan kerran. Mä pestä kunnolla kädet, mutta voi ottaa ton pikkusen syliin. Lenki! Kuka on siellä? Oi jo, pieruja tulee! Oi, oi helvee! Hei, joko sä juttelet? Sä oot kyllä ihan... Mä tein sämpylöitä. Janika! No? Ihana syysloma. Joo. Lapset on kotona. Mikä siellä Milo on? Eikö sä kattoo palomiehen? Anto!
kassit. Mulla on aina isompi kassi. Ja mulla on vaan tällainen. Ai ne on Paavi. Vituttaa olla näiden juntteen kanssa liikenteessä, kun oli vaan käsimatkatavarat mukana. Mulla on sentään kunnon laukku. Lähdetään vähän Stureplanille, niin pitää olla vähän parempaa mukana. Olen Stuusen. Joo, king size. No niin juntit, lähdetään. Kattakaa näitä. Ei vitsi mitä juntit. Etkä te ei ole hirveästi reissannut. Toffe on kerran käynyt Pattajalla. Ja Ahvenanmaalla. Hei Sampudes Vessa. Ja Robin on käynyt. Ei Robin ei ole käynyt enää. Teneriffalla meidän porukalla. Niin, no joo. Ei ole käynyt. Ei ole muuten käynyt. Toivotaan, että nää oppii. Oppii tästä jotain maailmanmatkailusta. Nyt vedetään sit bisnestä. Mikä ne on? Mä en tiedä. No niin, onks meidän sauna? En saa vedä. Ja kantaa soffaa. Tossa tulee ahdas, kun ollaan kaikki kolme tossa noin. No. Kyllä. Jätä soffaa ja Tilaa tekee. Parasta tässä, kun istuu vessassa, niin on se, että voi myöskin katsoa omaa yhtiökumppaniahan tuolla, tai niitä molempia, kun ne makaa sängyllä ja voi katsoa mua, että ei tarvii silleen kommunikaatio niinku katketa, vaikka toinen menee vessaan. Tuli näyttää vähän junteille meininkiä. Viedään maalaispujat tänne isolle kirkolle. Det är oljens till vänster, va? Oha. Mustion poika on jo ihan sekasin ja tää... Mistä sä olit? Tarvasi jo? Eiku, mikä se oli se Tampereen lähellä? Kerava. Kerava. Tampereen keskustasta. Kolmikosta. Mä oon ainoa, joka on vähän isommasta kaupungista, eli Hangosta. No. Mitä tapahtui 97? Silloin mellakoitiin Kontulan kentällä. 94! Niin olikin. Tultiin syömään. Tai yksi kuulemma puhuu ihan paikallista kieltäkin. Hyvä, että meillä on yksi tuuttu mukana. Ibland tror jag också. Ja, det går. Tänk om sina lärare skojar. Tänk om sina lärare skojar. Men bor ni här eller ni går igenom det sen? Vi är på skolning. På skolning? Ja, på en sån här crossfit-seminar. Oh, wow, okej. Okay. Då måste man ha håret sitt. I Finland behöver inte man ha, så jag brukar inte ha. I Finland kan vi se ut hur som helst, men här måste jag ha håret sitt. Ensimmäinen pullo lähtee. No niin, nyt lähdetään. Nyt vedetään. Ja siellä on Robin vessassa. No niin, kävin vähän painimassa ja aina kun uusi jätkä tulee paikalle, niin siellähän iloisesti yritetään repiä pää irti, mutta tää pää pysyi paikoillaan. Se on aina piristävä ottaa pieni selkäsauna, kun käy ulkomailla, niin pysyy jalat maassa.
Miltä näyttää? El bueno. Tuli vähän, no, tuli vähän syöttää näitä juntteja. Fy fan, vilken varm choklad va? Prins Philip skål till Finland och jag med mina finska vänner här, Robin Henry och Arto Nyman. Ching ching som de säger. Kippis på finska. Musti on prinssi. Mitä tosta voi sanoa? Åh, lite mycket tanniner i det här röda vinet, men det går. Det går va? Robin vetää jätskiä suklaata niin, että se jaksaa. Jaksaa koko level 2. Pingviini tuttiin. Ja kahvi. No niin, hyvin syöty. Ja nyt nukkumaan vaan. Joo, nyt mennään nukkumaan. Mut sitä ennen mennään till taket. Till taket. Eli to the rooftop. Noin sanoi äsken Danielle, että ne ei jaksa kuunnella sen rappia, että pistä meille Let It Go. Saako yhtään pienemmän? Bring it as bad like a boom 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 boom. Tosi nopeasti äsken. Niin, tää on oikein, tää on ihan hullu ja huone. Lopeta! Lopeta. Ihan oikeesti lopeta! No niin, kerro. Sammuta se musiikki. Lopeta! Kato! Tässä on todisteita, että hän hakkaa mua. Niin mä hakkasin sua. Okei. Okay. Hakkasin. No kerro nyt sun iso ihana tarina. Joo, tänään meillä on meidän elokissa. Kävi semmonen juttu, että... meillä tuli vähän nälkä. Sitten meidän piti mennä palolaitokselle, mutta sitten kun tietysti sinne pääsi, koska kaikki palolaitokset tyypit oli siellä isossa tulipalossa, jota näkyvitsi Iltalehdessä, niin me ei päästi menemään sinne palolaitokselle. Niin nyt me jouduttiin mennä jufuun syömään Herttoniemeen. Sitten äiti vähän mietti, että mennäänkö me takas palolaitokselle vai ei. Niin sitten me päätettiin sittenkin mennä takas palolaitokselle areenaamaan. Vähän persreeniä. Vähän kyyketä. Bravo! Bravo! Oliks hyvä imitaatio äidistä? On! Helppo lähteä tota nyt selittää uudestaan. On helppo lähteä. No niin, käännä nyt se kamera tänne päin. Au. Sun pitäis sanoa, että seuratkaa katsoja, anteeks. Niin oikeet. Tytöt, olkaa te nyt hiljaa siellä takana. Mitä näet? Eli, äsken mentiin palolla. Just tällä tätä on hiljaa. Eli äsken mentiin palolaitokselle, mutta Arttu ja kaikki... Win it as bad, like a boom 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 boom. Tässä tuli mun uusi top 10! Ihan sama, ei mitään. Are you ready for the ready for ready for the perfect? Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Mami shark du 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 mami shark du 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 mami shark du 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 mami shark daddy shark du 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 daddy shark du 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 daddy shark grandma shark du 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 grandma shark du grandpa shark. Te näette ton sitten YouTubessa, kirjoittakaa Baby Baby Shark Star. Siellä tulee alle kaksi tyyppiä, joka tekee näin. Painakaa sitä. Katsotteko koneen? That wasn't the end.